Synnyttä mammi Tannu Katto. Siyritte uppari vai. Siyri vuo kapput. Immit sinnyt. Aino säilty sidak suhaid. Että katsin ippetä. Ämmiä trengi säännässä suhu. Illa kaffi saa myös mängi säännäni kuuput. For mange gange har vi fundet nu ude om natten, hvor han har været i for nogle farlige situationer. Fingeren er nu er bedre i vejret. Og man er må gamle, så kan jeg ikke mærke fingeren. Kan man da ikke mærke i det, når du når mig op? Hallo. Jeg må gå ind og rette sit. I nu er jeg færdig. Is me gauwin, me kan ik engel te sneer toen. Hoe win nou? Asilius! Akastek! Sosiaalista idemää pingannuppaa. Sinä sinut sanot sinut, että tämä ei saa. Isä suoraan tulisi jäppäin.